keskkonnale ministerit, kyllä maatalouden ministeriöstä siirtynyt ministeriaitioon. Ja edelleen niitä edustajia, jotka haluavat esittää kysymyksen. Ilmoittautumaan painamalla V-painiketta nousemalla seisoon. Ensimmäinen edellytys siihen, että me meidän
elintarviketuotteet ovat kilpailukykyisiä. Jokainen meistä haluaa elintarvikkeista kunnon hinnan, niistä pitää saada kunnon hinta. Mitä olette tehneet tämän viljelijöiden kustannustason kurissa pitänyt? Tai aiotte vielä tehdä? Ministeri Koskinen. Aivan lähtökohta on ollut, että ratkaisua haetaan ihmisillä ja se oli käyvien kautta. Niin nytkin. Mahdollisuudet ovat nyt paremmat, kun maatalousuudistuksessa tehtiin suunnanmuutosta kohti tuotantoon sijoittuja tukia. Tähän asti maatalousneuvottelussa on edetty Suomen kannalta positiivisesti, kuten edustaja Leppäkin totesi. Ratkaisu on kokonaisuus, johon voidaan rakentaa monia suomalaista maataloutta hyödyntäviä elementtejä. Mitä sinne toisille miljoille sitten tehdään? Sen jälkeen me kai haemme sitten, että näyttää sitten, mikä tyyppinen ratkaisu sieltä EU kautta tulee, mutta ratkaisu mitään tahansa, joka tapauksessa soveltuu jollakin tavalla tähän kokonaisuuteen, mitä pitäisi pitää rakentaa tämän syksyn aikana, kun muun muassa valmistelemme maaseutuohjelman esitystä komissiossa. Tämä kysymys on tässä vaiheessa. Seuraava kysymys on edustaja Tiansa. Heikäläisittäin heille surkea palkkaa. Alkuviikosta tilanne kärjistyi Keski-Idässä Suomessa ja 50 aikoimia on tehnyt rikosilmoituksen ihmiskaupasta poliisille. Tärkeää. Nämä syytökset ovat erittäin vakavia ja niitä tutkitaan ja katsotaan niiden tutkimusten tulokset ja reagoidaan sitten niihin. Kysymys on myös siitä vähän vaikeasti niin kuin työn näkökulmasta tai pelisääntöjen kautta, jos täällä ei ole työsuhdetta takana. Ne ovat itsenäisiä yrittäjiä tai sellaisiksi me koetaan. Ja silloin tavallaan nämä työaikasäädökset, vuosilomasäädökset, työsuojeluun liittyvät säädökset ei suoraan eikä koske eikä niihin liittyvä valvonta, kun ne ovat siis itsenäisiä ammattiharjoittajia. Viisumi lupaa käytännön kautta, että ne tulevat, ja totta kai ne tuotot on niin verovapaita, jotka tätä yritystoimintaa harrastaa, pitäisi olla vankempia. Ja toisaalta, että tämä viranomaiskoordinaatio yhteistyö pitäisi olla parempaa. Nyt tämä on nyt hyvin eri viranomaisten niin käsissä, että saada niin vahvempi koordinoitu työ, mitä tässä tehdään. Lopuksi voin sanoa, että Ruotsissahan on se mahdollisuus, että yritys, joka tällaista yritystoimintaa harrastaa, niitä pitäisi vähän etukäteen valistaa ja näistä pelisäännöistä kertoa, jotta niin ihmisellä tasolla ei tapahdu sitä, mitä nyt kaikki nämä tiedot kertoo, mitä on tapahtunut. Ei Suomessa saa ihmisiä kohdella mitenkään. Edustaja Mustajärvi. Tuossa asianmukainen majoitus ja tulot ja menolippu valmiina. Mutta kysymys on siitä, että näkeekö vastuuministeri sitten niin, että onko parempi jättää tällainen luonnonvara hyödyntämättä äärimmäisen tiukilla ohjeilla ja kiristyksillä. Vaikuttaa se tieto, mikä meillä silloin on. Mutta on myöskin niin, ettei sitä tietty viisumikäsittelyä voida sen vuoksi pankata, että meillä on, ei ole täydellistä tietoa tulevasta marjastamasta, vaan henkilöllä on oikeus saada viisumihakemuksensa käsiteltyä siinä normaali järjestyksessä, kun ne jätetään. Ja tämä kysymys on tällä erää käsitelty. Seuraava kysymys, edustaja Haasto. Rannustajan sen puoleen, Venäjän puoleen. Ja toivoitte sillä toivomuksella, että he tekisivät oman aloitteensa turvaneuvostossa. Siitä minä lailla tässä päästäisiin eteenpäin. Ja me onnistumme tässä yhteydenotossa kylläkin. Mutta tähän täytyy nyt ensin tietysti saada tilaus tälle ajatukselle. Ja se on sillä tavoin kestävin varmasti kaikista vaihtoehdoista, että se myös onnistuessaan tarkoittaa sitä, että kemiallisia aseita ei enää syrjässä ole, eikä niitä kukaan voi sen jälkeen myöskään käyttää. Ja tätä nyt se todella vakavaa selvitetään. Jos tähän tullaan tilanteeseen, jossa YK kääntyy tai kemiallisen aseen valvontajärjestö Suomen puoleen, niin pyytään käyttöönsä sitä osaamista ja asiantuntemusta, jota meillä sekä siviili- että sotilaspuolella on. Oppositiollakin näitä ollut käytössään. Olisin kysynyt tämän juridisen puolen kantavuudesta. Suomi on kansallisen rikostuomioistuimen jäsen, ICC:n jäsen ja kansallisen rikostuomioistuimessa käsin. Herra puhemies, toisen viikolla Pohjoismaiden ja valtion ulkoministereiden Syyrian tilanteesta hyväksymässä lausunnossa ja lausunnossa, joka myös kirjeenä toimitettiin kaikille turvallisuusneuvoston jäsenille seuraus. Minun mielestäni Suomen hallituksen linja on tässä ollut viisas, mutta mikä on sitten se vaihtoehto, jos mitään muu ei auta, niin minkälaisen mallin se luo Iranille,
Pohjois-Korealle ja tämmöisille vastaaville raaalle diktatuureille, joilla mahdollisesti on ja seuraavaksi on siis oikeuskanslerin kertomus asiasta. 2012 noudattaa edellisvuosien rakennetta. Kertomuksessa annetaan yleiskatsaus oikeuskanslerin viraston toiminnasta ja esitellään toimenpiteisiin johtaneet ratkaisut. Perinteisen tapaan kertomukseen sisältyy myös erillinen jakso perus- ja ihmisoikeusvalvonnasta. Kertomuksen alkulehdillä nostan siltä pohjalta tässä esiin joitakin ajatuksia. Oikeuskanslerin voi ottaa kantaa vain oikeuskysymyksiin. Poliittinen ja tarkoituksenmukaisuusarviointi sekä moraalinen arvostaminen jäävät kaivosvalvonnan ulkopuolelle. Oikeuksien toteutumisen kannalta keskeisiä kysymyksiä on, miten yhteiskunnassa ratkaistaan resurssien kohdentamisessa. Toteutumisessa on viime kädessä kyse monesti siitä, miten ihmisarvoa kunnioittaa. Näiden oikeuksien todellinen merkitys testataan tavallisissa arkipäivän tilanteissa. Vuonna uudistetulta verkkosivuiltamme niiden laajinnassa on pyritty mahdollisimman hyvin palvelemaan sivujen eri käyttäjätyyppiä. Todetaan muun muassa seuraavaa. Oikeuskanslerin laajista tehtävistä. Perustuslain mukaan oikeuskansleri valvoo niin valtioneuvoston ja tasavallan presidentin virkatoimien lainmukaisuutta. Tulee mieleen, kun tässä kansalaisena on seurannut suomalaisten oikeuksien käytäntöä valitsevien käräjäoikeuksien, hallinto-oikeuden, korkeuhallinto-oikeuden ja hovioikeuksien käsittelyn nopeutus. Onko pula juristeista, eli resursseista, vai mistä johtuu nämä suuret viime? Tällöin ajatus, arvoisa puhemies. Keskustelu on päättynyt. Asia lähetetään perustuslakivaliokuntaan. Lähetekeskustelua varten esitellään päiväjärjestyksen 3. asia. Puhemiesneuvosto ehdottaa, että asia lähetetään työelämä- ja tasa-arvovaliokuntaan. Edustaja Tolppanen. Samalla varmaan kiitetään oikeuskansleria kertomuksen esittelystä. Arvoisa puhemies, ovat tosiasialliset mahdollisuudet oikeusturvan saamiseksi heikot. Prosessikynnys on yksinkertaisesti liian.